Sinä turupa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Säntillinen pitää palvelijan olla. Perkele. Ai, Paska. paperini ei karata. Pysy paikallasi lakia. Savile Row 7. Niinhän tuo näkyy olevankin. Joo, komea. Savile Row 7. Mahtavaa saada näin hieno työpaikka. Älä vielä innostu. Muista, ettei pidä nuolaista. Perässä reikä. Tiko. Älä sinne selittäessä on käynyt kiinni jo! Ota nyt opiksesi. Näetkö mikä läski se on? Sumo. Hyi vittu, kato nyt mikä saatana neekeri, hyi helvetti. Ehkä olet oikeassa. Minua vain vähän hermostuttaa, mutta kyllä se siitä. No pistä munapillo, aha! Jaha. You will die! Arvoisa herra, nimeni on Paskikas ja pyydän kunniaa päästä palitaksenne. Käykää sisään. Jaha, vai Sinä turupa paskiainen. Niin, olen ollut taikurina, jonglöörinä, tanssijana ja kerran palomiehinäkin. Tuolla kotona niin. Ei palvelija taida tuollaisia taitoja paljon tarvita. Olette oikeassa. Ai. Ja. Ai.